Iidan kanava, mutta tää tulee myös mun kanavalle molempien blogiin. Ja Iidan kanavan nimi on skipin ja iidan.blogspot.fi. Käykää liittyy lukijaksi, siellä kerrotaan hevosista ja sitten ihan normipäiväelämästä ja mun osoite on assialuna.blogspot.fi. Ja sielläkin mä kerron samoista asioista. Ja siellä on kaikki blogikirjoitukset ja kaikki tämmöiset, että Mulla ei ole vielä blogikirjoitusta, mutta sitten joskus myöhemmin aion luoda. niin mulla siellä on jo, että sieltä voi käydä kattoo, jos siellä on jotain. Sinne aina lisää ne mitä myyviä. Siellä voi käydä tarjoamaan niistä hintoja. Ja molemmilla on YouTube-käyttäjät. Iidalla on Keparitalli 100 ja sitten mulla on toi monimuoto. Että käykää sukuamassa, tilaamassa, ihan sama. Ja nyt me ollaan tosiaan autossa. Tää on toinen viukset kirkastuu tästä. Ja nyt mä näytän minkälaisen kampauksen mä videolla. Mulla on tää. Niin en pidä siitä. Niin tässä on tämä minun siilini. Tässä. Ja sitten mä käytin eilen halpahallissa, niin mä ostin tällaisen käpin. Ja tämmösen käpin. Mä ostin. Ei tässä. Se on samanlainen, mutta sillä nää tekstit on nämä. Näytä. Ei se ole samanlainen, kato. On noin. No, toi teksti on eri ja sit sillä on mustallainen. Muuten molemmat on näppejä. Ja mulla on pienempi pää kuin Iidalla. No niin, mä voin kertoa, se on totuus oikeasti. Koska tämä ei mene Iidalle päähän. Ja toi mikä Iidalla on, se menee sille just. Ja se on mulle... Se on mulle hyvin. Niin mulla tämä on liian pieni Iidalle mikä mulla on. Ja tää on liian iso sulle. Niin. Että mulla on ihan hirveän pieni pää. Jopa ratsastuskypärän noista koosta huomaa. Ei. Mutta kuitenkin tämmönen 2 minuutin postaus tuli nyt tästä. Eipä tässä muuta.